Ja asbesti Hansa. Vai maistusko mieluummin pitkät ystävät? Enemmän satuttiin olla pelkuri. Ja kun vähän kasvettiin, kaikki takaisin korkoinen maksettiin. Ja noista päivistä. Tujen kevää! Hän vastaaks, hän
Älähän Kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksaa tuo. Ja mä oon niin kuin mun... Tai mä päätän sinne, milloin ja miten ihmisiä luoda paremmin. Vittujen kevää! Haista vittu! Jumalauta! Vittu! Ai ai ai.
Kahno, ehto on möllykkätä sinullekin. Vitun mulkku.